Mitä helvettiä? Mitä vittu jos tapahtuu? En minä tiedä. Kato noin, nopan sisään. Jää. Toi shotgun aika iso. No se jo... Vittu toi on pitkä. Verta vaan tulee mitä tapaa. Hyvä hyppy-animaatio. Aa. Pau-pau-tees jousta, kun lähtee hyppy. Lähetään. Nyt pikkasen jousta. No kun se tulee alaspäin. Mutta... Onks se rekordi nyt päällä? Menossa jo. Okei, no. Ja sitä on. Most obvious trap armor plus yks. Tosi huomaava, että meillä on kyllä aseet, mutta meillä ei mihinkään muu kuteen kuin tuohon. Kai nyt tulee se. Eiköhän tuu. Hei, toinen armori plus yksi. Tää ei varmaan trappi. Ei, sieltä toisi Claire. Niin, Claire. Se me skipataan vaan tää. No ei siinä käy auta. Liikenne vetää neosta. No vitsi kalkaa sitä. Neljä pakkoa. Sitten on kaukana iso sininen mölli. Joo, mutta... Se menee pistoolella. Hetkään, se tulee takaa. Mistä? Tuosta. Pistoolella valta. No. Tää tulee vielä yksi. Armori. Lisää armoria, lisää kuteja. Ja... Ah, se on tuon iso vihreä mölle ja meillä on pistooli sitä vastaan. Sitten vaan pistooli ammusta. Sippu salas on. Sitä on paljon näitä vihreät pallo. Kuoli ainakin yksi. Oh god. Tässä on hyppäämistä. Hyppää Harri! Se on toinen jo. Mulla tuli kohta hopet. Voi rakettaja, kiitos. No niin, näin saa vähän. Mikä nähän tulee vaan nää paskista. Tulee kaupunka vihreät tuossa. Au. Vittu nää Claireit taas vissaat. Ihmana, kun ne tulee niin helvetistä. Sinne meni. Mä oon. Mutta suoneen vaan. Mikään dotkei näitä kuin fucking Neo. Ehkä ei kannattais tuo... ...nuo raketeja alkaa reskinnä. Mä en ainakaan. Mä voin melkein itte. Yks HP vielä. Hyvä. Sitten onks se vihreä mölli vielä? Se on HP. Mä tapoin sen. Okei. Mä etin saman tien raketteisiin. Tää. Onks tää Sirius Black? Sirius Arm. No ei, 50 armoria. Lisää Clairea. Niitä kun me kaivattiin niin hemmetisti. Au, kato kun oikein keräsin noin kaksi. Ja, joppa, hyvä noin. Oi, se tuli takaa toi yksi. Mikä toi Skrik? Mä en oo varma. Mä en muista mikä ääni se oli, tuoks harppu noilla vai tää? Mistä on harppu noilla? Harppu noita hänne. Oi. Satama taivaan. Vittu näitä jotain damakea. Niin hän tekeekin. Hän teki vaan yhden juoksen vaan sivuuttaen, koska jos ne hyppää, niin se juoksi niitten ohi.
Kiva, kun niillä on tommonen vielä niinku pitkän matkan ase, niillä on vielä tommonen hyppy. Ouch. Ei tuolla joku rännö puuto sivussa. Ei onkin. Se pitää käydä. Saadaan harppu noin. Ah, niin, mutta siellä on. Se vetää näistä paikalla. Voidaan saa sitä päin ja lähteä kävelemään. Onneks on loputtomat tota niin nää. Ui mitä vittu. Tuonti noin. Mä menen tänne puulle. Ei vittu mä vielä, se on joku sata. Trappis ole. Pystykään nyt tappaa point blank range, jos on kuitenkin suoraan päähän. Koska mä oon tappanut jotain tyyppejä vihreän mun mielestä niinku ottaa hyvitystä on paljon enemmän damagea. Ihan vieras pistit suoraan. Niin ne. Täällä on vaan raketteja. Ei haettaa raketit aina mukavia. Kyllä HP ois kello. Mut tää on kyllä ansa. Tää on niin ansa. Tää siis se trap vai no? Secret has been found. Secret on... What? No? Noni. Noni. Pitikään kolme näin. Au! Mikään mun tappo? Missing in action. Tää vitsi. Mä näin tarvii vaan niinku yhden raketin. Vitsi kun noin liikkuu, älä liikuu. Vittu pysy paikalla. Tää liiku mua kohti. Vähän sieltä on tommonen iso. Vittu se liikkuu. No. Mulla aina jumittaa tää kun päin vissiin aika analysoimaan tai jotain, mä en tiedä miksi. Niin ihan sama. Onkin jossain. Se se yksi raketti menee. Piu. Siellä on vaan räjähtely, että meidän raketti tuli. Näkyykö missään muualla jotain random puuta? Tai kun se yksi kenttä, kun mä ajattelin vittu kaikki niitä puut hajottaa. Joo. Eipä tehnyt mitään. Ei. Joo, MS-11. Hetkonen, ui tää on skorppari. Vitsi se on tuo. Ai se tekee sen skriikkiä. Joo. Ei oo mikään harppu. Yks yks arvo on näitä. Oi vitsi. Juoksi. Ai perkele. Me kyllä varmaan kohta saadaan pelin paras ase. Se on is very good. I haven't seen it yet. Oh yeah, you'll be thrilled with it. Tossa on vielä niinku 5 slottia vapaan. Tää ei ole vielä saatu. Aha, sit tuli niinku kunnon. Mä tuli vähän sivuistakin noit. Mä sit rekryttää punaista tänne kanavalla, jos mennä saa karas. Ouch. Ah, mun loppu. Panokset tosta. Aulikolla vaan päin, purple. Kuule ruoja. Tuttu on mennyt puitten taks piiloon, jos on puu. Jep. Kolme rupeita, ei täs mitään. Ei yhtä armori. Oi, tossa se on. Tossa se on. Come to papa. Look at the size of that thing. It's a trap. Oh no. Oh yeah, this is the shit. Yep. Mitä vittua? Indeed. Mä näin sen niinku läpi vielä noista. Mene. Mitä vittua? Eiks ookin hyvä? Okei, mä yritän mitä näin. Tarpeeksi. Mitä pidempään sä pidät sitä niinku tavallaan lataa, niin tästä voimakkaampi. Huh. Se pitää osin käyttää. Ja seiska vittu mitään. Puh! Ai jää! Mistä puh? Ah, melkein raket sappas. Olisi mun vaan loppupanokset siitä jo. Ei kovin paljon antanut. Ei, mutta silti. Ovi avautu. Pitäisikö me mennä tutkimaan vielä? En mä kyllä tiiä jaksaa. Mitä me ainakaan näytellä on missään mitään. Nyt on... Mulla puuttuu vielä niinku sen verran lähekkäin. Varmaan se kävis tuon vasemman tai oikean kulman takana löytyis jotain. No mä en tiedä miksi tuolla on valo, mutta tuleeko se vaan tosta toiselta puolelta?
Voi hyvinkin olla. Onks tää niin huonosti tehty? Luutin kyllä. Tuossa puolta. Mä käyn katsoa, onks tää nurkan takana mitä pitää kerran olla. Mikä oli use näppäin? Ei. Mulla se vaihtaa aseita vaan. Ei. No en tiedä, ei täällä on mitään. Ja katsoa toisen nurkan vielä. Ei ollu mitään siellä. Täälläkin tulee valo seinästäkin. Tehty missä kyllä. Itse jälkeen nää. Näkyy vaan lisää. Tää on areena, voi vitsi, tää on taas tää areena. Time is to be had. No. Sisään vaan. Niin se pelattu tää jo kerran. Se oli silloin siinä toisessa kentässä mun mielestä. Ah niin joo. Niin kun eihän me tota asettu vielä. Tää armori asettaa kaikki asettu. Oks! Seikki vaihtuu, okei. Okay. Mistä? Sitten on Claire. Kamikaze, kato. Alkaa tälle ihan helpolla. Totta kai. Mitä? Siitä Claire hyppäs samaan aikaan kun mä ammuin sen vieressä olevan kamikasen ja se Claire kuoli siihen kanssa. No yeah. Ei saa, mä ratsin mukaan kuollut vielä. Oh. Se toinen vihreä meni kolmpia tai toinen tuo. Ei, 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 ei! Mä kallan, nää vois auttaa toisiaan näiltä, niin nää... No, näköjään. Mä olen joku ison kasan vielä, mistä cannon lyö tuli sille. Älä viitti, mä olisin kyllä vähän erilaisia panoksia sille. Mulla on vielä kolme. Tai yhtä, kun mä käytin leikki tuon. Se, tuon. Katso, onko sä sivua mitään, mutta ei oo. Eikä! Missä kyllä kuolet? Eikä minä kuolenkin itse, tämä on perseistä. Mitä tapahtuu? Sitten tulee lisää. Siellä on vielä Claire. Pistoolilla vaan. Aha. Aha, no niin. Saadaan vähän extra HP:tä ja vähän panoksia. No, tätä nyt tykkää. Mitä? Onks sitä kalvaa? Puh! Mä hausun vaan yhtä. Ei se mitään, ei tarvii käyttää. Kato, tässä on kaikki kolme sinne. Kaikki sun peräs. Mih vittu. Ei tää nyt yhtään hyppyä. Aha, vittu tää alkaa tökkiä. No kun mä ihmettelen miksi se alkaa tökkiä. Siis mulla on tökkiä, niin tökkääks mulla nyt sitten. Joo. Ja mulla mitään se niinku, ei oo mitään silleen, mitä se on lataamassa. Ei mitään sitä hyppyä tai vastaan. Ei vittu, miksi tää alkaa tökkiä. Miks konekin sitä rasitusta lähtee. Bondat. Missä se vihreä on? Ai tuolla! Ihan tuolla perissä perseessä. Kyllä tää tuppahaulikko on yllättävän tehokas vielä näinkin myöhään pelissä. Läheltä varsinkin tekee aivan järkyttä tänne makeaa saavari. Tuo vihreä mennä tuot. No, mä yritin just säästää alas. Tai itse sen. Mä etin 5 rakettia sitä päin. Sport. Noin kuoli ihan näin. Kysy vihreäkin taas kuolla siinä. Ahaa, ovia valita. Ah, nyt jo. Oi perkele, koppasin. Älä koppaa. Tossa näyttää kaksongalla, että pitää kyllä kohta... Shotgunin kutee tosta vielä. Koska tota... Okei. Okay. Oi, tähän on aare aitta.
Onpa. Oh. Ah, lisää koneella. Ei vielä päästy eteenpäin vaan. Täällä. Nyt saatte tuohon vitu SMV. Sehän on ihan hyvä asia. Se on aina hyvä asia. Tääks tää areenalta näyttää. Tuolla on Sirius back. Vii vitsit. Ventaa tuu kohtaa vaan. Noin. Kokonais uudestaan. Tänne aikana tavalla. Mitä jatketaan matkaa? Ei, jatketaan matkaa. Mennäänkö me jomalla kummalla Sirius backille vai? No käydään nyt, kun on ainakin halunnut tehdä aseet kuteihin sun muuten. Tuo toisellakin puolella oli samanlainen. Okei, no sitten varmaan saadaan kahden, mutta molemmista tulee sitä tota niin. Ansa! Hyvin todennäköistä. Mikäs tää hohtava juttu tässä? Mä mietin sen samaa. Taikka tän backin tästä. Näyttää teleportti. Amma back. Riimu... Ai, kyllä me... Okei, me pitää varmaan käydä joku laittamista. Jotain me asetetaan siihen. Tää minikari tosiaan aika hyvä. Tää on joo, tosi. Alkaisesti me ollaan niin nopeasti loppuun kudit, mutta en tiedä, mutta tää siltä aika jees. Siniset melkein kuolee tuot taustat sen ihan hetkes vaan. Saanko ne noit punaisille? Varsinkin molemmat räiskii niitä. No on se, että kumma pitää tökkiä. No on se vähän mielenkiintoista. Ei se on niin paha ole, välillä. No kun mä en ymmärrä missä tökkiä, eka kerran se sitä kertaakaan. Sen takia mä ihmettelen, miksi se nyt alkoi niinku... No, whatever. This armor is a trap. Kuulosti. Näin. Mitä ilmaisia armoreita? Peli he yrittäis kusettua. Tuolla kulmassa oli joku kynttilä, että tuolla... No, se oli... Jostain tulee kleerejä. Se taisi olla ainoa. Tossakin ammopäkki. Se on jokais tässä kulmassa yksi. Nyt on Karonassakin tällä vähän kuteja. Jos mä laitan tähän, noin. 20 kutia ei vielä tarpeeksi. Voi vitsi, täältä olis käyttää täällä. Syökään laaseria. Laaseri yhtä on niin hyvä kuin minikon. Yhtä makea tekee. Ei kiitos, mikä on. Right, sinne menis. Kulmassa oli jotain HP, katsotaan ku aamissa vielä. Joo, spavnas tuonne ainakin mölleen. Mulla on vielä toinen. Ei oo enää. Ai, yks HP jäädä. All right. Siellä on HP sen nurkassa. Ai niin oli. Sen hakee. Vieläks niitä on? Onko? Ai! Perkele! Se tuli vittu kun ne on oikeesti hakeutuvia. Voi helvetti. Mä en mä saa sitä kun mulla ei oo täältä. Vielä olen. Ei jumakaut. Jaha. Ei kuollu. Aa, okei. Okay. Okei. Okay. Tuolla HP tuo keskelläkin. Käytäkää nää ambopäkit, niin saadaan se aseisi jotain. Ja meidän pitää käydä kumminkin laittaa noihin vittu platformeihin joku orbi. Jeps. Varmaan sit... Oikeesti nää alueet on isoja. Aa. Eikä vähän turhankin isoja. Jep, menee ikuisuus kävellä niin. Ei mitään, mitä sitä HP? Mitä? Kaas pelkää. Oot spavannut sai sen verran tehdäkseni niin paljon kato... ...renderöidä. Tota itseasiassa tota niin armoria on mikä... Ding! One more to go. Sit on ihan porukka. Pärkeellä mikä on? Joo, kamikas. Missä on? Ah, okei, se kuulee. Toi kyllä oikeesti aika silleen kiva kuulla, silleen, oh god, miss.
sieltä etsiä, mutta ei löydy. Okei, ei vitsi, nyt on kyllä paljon näitä fucking kaaleja. Ja kleerejä. Kaaleja. Kaaleja aika pahaa, niin mitä sit? Siitä. Ei, tää on tosiaan vähän tullut monta tässä. Armori. Mä kietin se armori. Mä oon vähän HP tuolla kulmassa, mitä mä en ottanut. Mä en pysty, koska mä oon 100 HP. Se puolet äsken. Mua on niinku 10 armoria 9 HP. Sä oot pärjännyt paljon paremmin tässä kuin meikäläinen. Tiedä. Pari kleeri. Sitten vielä tää yks kulma. Tossa jotain raketteja tossa. Mulla ei raketteja enää tarvii. Mulla on kyllä täydet, voisko saada aika käyttää. Käytin tossa äsken vähän. Ei raketin tai armori. No armori käy kyllä meillä sen. Meikalla laitetaan tää orbi ja sit vika, mutta lopuksi sit on ammapäki. Ei mun nyt oo mitään tarvittaa. Mulla on aitoista teistä. Ja nyt se toinen isoimmillaan. Vittu kun nämä väistää noin raketit. Okei, kuoli. 7 HP. Toi tää on toinen iso kone. Missin kone? Right in the gun again. Niin. Voi ihanaa sun näkö Claire. Smile you son of a bitch. Mä oon matin vahinko sä. No? Kyllähän on nyt vihreä taso. Haakana vaan sen. Paitsi tätä kuolas. Kuole. Kuolemisanimaatio. Okei, okay, ammopäkkiä niitä viet tuot noin. Missä oli niitä, niitä raketinheittimen panoksia? Ei, se oli se armoni. Sori, mä katsoin okay, täällä. Okay. Tässä on raketteja. Iso kahva. Meillä on vittu se grenade launcherikin on olemassa. Se on niin hyödytetty, että voi käydä. Armorus 200. Ottaa mun päkkiä vähän kanuunoita. Jumakkaan! Yyy, mitä vittua! Kanuuna tossa. Ai nyt se vastaa, kun menet tämän open tässä. Kyllä kuolee aika paljon. Kanuunasta tekee damage näköjään käy. Spawnaa uusia. Sinne meni. Tällä sitä näytti. Yksi taas on vaan vähän innuttavia. Molemmat heti kanunan vaan siinä. Nyt tähän kyllä se syy selvis, minkä takia tää arena ei saa väli iso. Joo. Mietti silloin, kun tää peli on tullut, niin on ihan niinku... Ihan niinku silleen... Tolla iso määrä tavaraa niinku ruudussa no. Oikeesti ilman FPS droppaa sen lukas. Vittu kun näet vielä on pienempi. Siin kaikki. Näyttäis ainakin olevan. Kaasar tosi muutakin bosseja vasta. Mielellään bossa on mun mielestä paljon siistempiä. Täällä on ylipäätään muita unitteja. Niin. Samoin. Aaaa ja sitä kraaleja. Eiku kaaleja mitään. Tuo kreeleen. Vielä ja vittu koko ajan. Jep. Onks se nyt auki? Kato. Okei. Toi siinä. Sikret 1-1. Ei ollu ku se yksi siellä. Kaikki viut tapettiin. Estimated. Oi vitsi, mä meni hyvin. Melkein estimated. Mä päästiin alle estimated timekin. Jep. Continue. The best card. Ammopäkkeeni se edessä tai takana. Oot spawnannu jo? Oot siinä. Siinä ammopäkki. Sirjyspäkki. Jatko näin? Ovi meni kiinni. Minkä takia... Tää ovi tässä oli koko ajan auki, mutta... Nyt toi toinenkin meni kiinni. Mitä vittua?
No kun toi oli, toi meni kiinni mihin. Se varmaan on se, missä me tultiin toi iso ovi. Okei. Okay. Tavallaan. Olisiko se sen takia, että me otettiin se ammo päkkä? Niin. Koska se oli auki. Se oli auki, mä huomasin itekin. Mut se kun me otettiin, no joo. Toisaalta ne paikka, että olla vähän sinkrittejäkin. Se tässä mapistus. Missä? Ei vitsi, noit pieni. Ai vitsi, noit pikku ei ele. Spaira ja siis tietysti huonoksi on tullut 100 tollasta. Jep. Jaa, pari kleeriä tällä suunnalla. Snadisti jo, vittu. Se voi niinku just nähdä ja väistää. Mä epäilen, että toinen huone on ollut vähän helpompi. Luuletko? Joo. Ei näitä pysty väistämään. Mä tän tuli joku bogiikin. Ei oo private sessioni niin. Aha. Se lähti. Mistä oh. Vielä? Oh god! Stammas. Ui. Saat mennä ekana. Jaa, mä tapetin sitten. Hieno. Niin munkin mielestä. Se on HP. Kaikki HP. Rät vähän armoria. Leeri. Vittu. Saatko mut mikrofoni vähän lähemmäs? Lähemmäs? Joo. Se on aika mun faces. Okei, okay, joo. Eikö mä huomasin vaan, että vähän, sulla oli mennyt vaan ääni vähän tota niin pienemmäksi. Niin. Ehkä vielä enää puhunut niin innostuneesti. Alkoi tylsistä jo. Ah, tota... Todellakaan nää kudittaat mukaan. The spikes be preventing you getting to the door. Any attempt walk, we should analyze them. Mistä tulee kamikaisen mieleen? Mä tiiin. Onko se tuo bugittamassa osa seinän takana? Jaa. Mitäs voi olla hyvinkin valtavan mahdollista? Mitä? Mä en nähnyt ketään missään. Sit vaan tulee box. These two guardians feet are very heavy. Even you cannot move them by a strength. Vihjäksä jotain. There must be some mechanism which will move them if activated. Tätsä kanana ja kanonan kuulija. Okei, okay, tää näyttää areenalla. Jardyö pitää mennä kattomaan. Hän pystyy liikuttaa. Tääs, voiko näihin väliin jäädä? Joo. Voi. Näin vaan, kun se meni se... Hirveen veri läkkä vaan. Täällä on kanonan kuulija. Oliko mun täällä? Luultavasti. Oliko kanon valmiiksesi? Oh god! Taas toi... Mä en ole kukaan, mutta ei pienempiä. Mukava saada lisää vihoja. Se on. Tällä pelkkiä kleerejä vastaan tapella koko ajan. Voika on kaikkea se. Tää kaalejaks ne oli. Kaaleja. Kaalit ja harppuonat tulee nyt. Painatte vittua. Joku muu tuli pelaamaan taas. Olisiko pitänyt olla private session? No niinpä. Okei, se lähti. Mikään brevät! Sano vaan, että tää on venäläistä. Ah, se on toi. Get out. Privet. No. Siis mitä voidaan kikata sen?
sama. Voin tähänkin mä voin. Mennäs mä heti. Vajoiko se eteenpäin, kun meitä kikkaas pois? Initial vote, kick player. Toi. Yes, F3. Vote pääsee. Kiva olla kahdesta joku se random sella. Niin onkin. Vähän ladissakin oli se, että vittu mikä tää random, niin potkitaan pois. Okei. Okay. Enemmistö voitti ja vähemmistö väitti. Tuleeko ei tapahdu yhtään mitään. Tai ainakaan onks tää kans jotain. Okay. En tiedä. Täydet on jo. Mun sieltä 5 vaan. Just täydet. No, silminen nekin heltet. Näin. Tulemme tollasii pikkusi level 1 nyt. Sitä kanona on kyllä niin seksikäs. Analaisin. Analaisin katos. Anal. On clean souls are not allowed to enter into the Shrine of Thoth. According to the database, only clean souls can enter the shrine. Egyptians perform probable blah. Go and purify your soul. No, ja mitä me pitää myrittääks me kastautumaan? Pitää käydä noissa kioskeissa. Osta vähän lakupötköä. Näin sanoin, että nää on kioskeja. These kiosks. Joo. Siitäks suomalainen sana tulee kioski? Ah, oh, shit! Sitten tuli pahiks. Wild bad guys appears. Aha. Olis paljon. Sä voit painaa sitä nappia. Ne liikkuu ne sfinksit siellä toisella puolella. Näköjään. Tää vittu yssää! Tekee kiitos damage. Ne tekee joo. Vieläks löytyy jotain? Mä oon kunnes käydä täällä. Mä painan sitä toista, mä oon käydä täällä puolelle. Mä oon vielä valtuja. Tosin siellä on ne sphinxeillekin pitäis mennä jossain vaiheessa.